kanssas mun maailman seuraavaan. Yhdessä voidaan niin, me muut pelastaa. Tässä näin käsikäin maailmaa valaistaan. Tänään me paus tuhotaan. Katlykon, me sen nollataan. Katlykon, muita suojellaan. Katlykon. Yhteys. Toimi, toimi nyt! Mä olen niin huono! Hei Einstein! Hei! Sä olet ihan maissa. Mikä on vielä? Mä olen taistellut monta päivää Ailitan antiviruksen kanssa ja yrittänyt dekoodata Hopperin päiväkirjaa. Se on vain ajan kysymys. Niinkö luulet? Mä en ole edennyt edes milliäkään, edes niillä tiedoilla, mitä me viimeksi saatiin vitossektorista. Entä jos mä en vain ole tarpeeksi hyvä? Jaas, okei. Mä luulen, että joku täällä tarvitsee vähän tuulettumista. Ja mä tiedän, kuinka se tapahtuu. Tänään on Odin lyhyt elokuvan ensi ilta. Onko kukaan nähnyt sitä? Ei hän ole suostunut. Tiedotaanko me edes, keitä siinä esiintyy? Vaikka itse sanonkin, musta tuntuu, että tämä rooli tulee paljastamaan koko maailmalle mun todellisen tähtipersoonan. Voisitko kerrata nopeasti elokuvan juonen koulun lehdelle? Mun pitää mennä, mua odotetaan! Tervetuloa Kadikin koulun elokuvakerron lyhyt elokuva-iltaan! Charlie Chaplin, Chica Vertov ja Tex Pinchot aloittivat lyhyen... Mitkä tunnelman, Dodd? Jännittääkö jo? Ei, mä oon ihan ok. En vois arvannut. Elokuvat ovat ensimmäinen askel kohti täysmittaista elokuvaa. Ota iisisti, sä olet loistava. Kiitti, toi on kulta. Mutta ota se käsi pois tai mä katkaisen sen. Elokuva on ja tulee aina olemaan tärkeä taidemuoto. Vähintäänkin yhtä tärkeä kuin täyspitkät elokuvat. Illan ensimmäisen elokuvan on ohjannut Odd della Robbia. Ja sen kerrassaan osuva nimi on Luonnollista suuruutta. Tämä on sen ensi ilta, mutta aihealuetta ei ole vaikea kuvitella. Ehkäpä nimi viittaa ekosysteemimme haurauteen, joka... Apua! Apua! Hän on hereillä! Oi ei! Oi ei! Mitä täällä melutaan, hä? Meidän pitää päästä pois täältä! Hän tulee! Hän on ainakin yhtä iso kuin Egonsa! Se on mahdotonta! Tiedätkö, kuinka suuri hän olisi silloin? Mä luulen, että sä olet sekaisin. No, mennään terkkarille. Ei! Liian myöhäistä! Hän löysi meidät! Sä olet pelkkä!
Onko jokin vialla, sissi? Nelu, ne takkaa, no! Mä hoidan tän herran Elmas. Sä tahdot olla vähän sekaisin. No, mennään terkkarille. No niin, lapset, menkää rauhassa huoneisiinne. Jim, huolehdi oppilaista. Minä vien sissin hoitajan. Onkohan seksana? Ei, ei ole aktiivisia torneja. Sana ei ole tän takana. Hoitaja sanoi, että sissi sai sähköiskun. Hän on sokissa, mutta kunnossa. Ei ole mitään hätää. Voi sisi raukka. Täytyy tunnustaa, että hän on näyttelijänä aivan sähköinen. Niin, väärä hälytys. Me voidaan nukkua rauhassa. Joo. Se käy mulle hyvin, koska huomenna on sunnuntai ja se tarkoittaa... Että saa nukkua! Melutaan. Sissi, sun pitäisi olla terkkarilla. Sun isä vaatti mun Bärvadille. Jeremy, nyt on sunnuntai. Okei, me tullaan. Koodiviestiä sissin kirjoittama. Aha, mä rääkäsin supertietokonetta koko yön. Katsokaa, mitä tässä lukee. Reppo, snarkelo, voi auttaa teitä. Haluan yhteyden teihin pian. Voin auttaa teitä. Se on varmaan taas Xanan ansa. Se on varmaan jotenkin valannut sissin aktivoimatta tornia. Mä en usko. Muuten sissi olisi jahdannut mua. Hän olisi yrittänyt saada mut Leokoon, jotta Medusa voi varastaa mun muistin. Ailita on oikeassa. Jos multa kysytään, joku yrittää saada meihin yhteyttä sissin kautta, mutta se ei ole Xana. No kuka se sitten on? En tiedä. Meidän pitää puhua sissin kanssa uudestaan. Okei. Mä haen hänet. Tuleeko joku mun kanssa? Mä tuun. Mä oon oikein mies, Jumi. Tai ei silleen. Mä menen Liakoon katsomaan tilannetta. Mä haluan vain varmistaa, ettei tää ole Xanan ansa. Tule sun kanssa. Siellä on se Medusakin. Se on liian vaarallista. Jeremy, älä aina huolehdi. Siirrä Ulrik. Siirrä Ailita. Skannaa Ulrik. Skannaa Ailita. Virtualisoi. Hyvä ajoitus, hienoa, Jeremy. Kiitti. Okei, olkaa nopeita. Tää on vain tiedostelureissu. Mä tiedän. Relaa, niin mekin tehdään. Jeremy, huonoja uutisia. Sissi on menossa sairaalaan. Voi ei! Meidän pitää tuoda hänet tänne. Ei hätää. Mä sain idean. Mietitkö sitä, mitä mä luulen sun miettivän? Joo, hyvin mietitty. Ulrik, Ailita, onko kaikki hyvin siellä päässä? Suoraan sanottuna mä en tiedä. Onko superskanneri löytänyt tornia? Ei vieläkään, miten niin? Odota, mä lähetän sulle kuvaa. Mitä ihmettä toi valkoinen torni tarkoittaa? Mä menisin just kysyä sulta samaa.
Olisiko tällä jotain tekemistä Sissin kanssa? Tai sen olennon, joka yritti ottaa meihin yhteyttä? Mä en tiedä. Mennään. Mä haluan nähdä tän läheltä. Ulrik, takana! Käänny vasemmalle. Ootko varma? Siellä ei oo mitään. Jeremy, ei ne olleet meidän perässä. Ne yrittävät tuhota sen valkoisen tornin. Pidätelkää niitä. Mennäänkö vähän keilaamaan? Tekemään mitä? Unohda, se oli huono vitsi. Joskus mä oon vaan niin hauska. No, mikä häntä vaivaa? En tiedä. Pidämme hänet tarkkailussa muutaman tunnin ajan ja katsotaan sitten. No selvä. Kertokaa, jos hänen tilassaan tapahtuu mitään muutosta. Tietysti. Niin kultainen potilas. Hän oli todella onnekas. Mitä vastaanoton tyttö sanoi? Huone 237. Oh. Jeremy? Mä löysin just aktiivisen tornin. Xana hyökkää taas. Jeremy, mä soitan kohta. Seis! Raukka Parka oli vähän kireenä. Ei ole enää. Äkkiä! Kaikki hyvin, Jeremy. Me saatiin Sissi. Hyvä! Tuokaa hänet tehtaalle ja vauhdilla! Se ei ole niin helppoa. Xana on vallannut yhden lääkärin, jolla tuntuu olevan jotain meitä vastaan. Ouch! Älä siis sellaista. Ulrik, mulla on huonoja uutisia. Pidä kiinni. Aktiivinen torni jääsektorilla. Mitä meidän pitäisi tehdä? Suojella tätä tornia vai deaktivoida se toinen? Ulrik! Jeremy, mitä me tehdään? Suojelkaa valkoista tornia! Sä tiedät, että mä voin deaktivoida tornin. Yksin vai? Ei käy! Se on vaarallista! Mä hoidan tämän ja sitten mennään yhdessä! Katso!
Ailita, pysy mun vieressä. Ei Ailita, älä tee sitä! Ailita! Painutaan muualle! Tuolta tulee tohtori Tuima! Varo! Toivottavasti oli turvavyö. Jumia.
Hyppää kyytiin! Hei! Hienoa, Ailiita! Onko sulla kaikki hyvin, Sissi? Miten kaikki voi olla hyvin, kun mun ympärillä on vain pelkkiä loosereita? Menikö multa jotain ohi? No, kertokaa nyt! Joo, Ottar se Sissille roolia seuraavassa leffassaan. Joo, se kertoo tytöstä, jonka kautta salaperäinen olento yrittää ottaa yhteyttä ihmisiin. Ja se tapahtuu kaikki virtuaalisessa, tosi vaarallisessa maailmassa. Mitä hän sanoi? Ettei kukaan uskoisi noin naurettavaa tarinaa. Ihanko tosi? Entä sä? Kuinka sujuu? Valmis. Tietokone selvitti ne koodit, mitä Sissi puhui ollessaan Xanan vallattuna. No, mitä se sanoo? Katsotaan. Kaikkia mielenkiintoista ja paljon sellaisia asioita, jotka voi auttaa mua löytämään Ailiitalle antiviruksen. Ja tiedätkö sä, kuka se salaperäinen olento on, joka yrittää saada meihin yhteyttä? No, katsokaa itse. Mä varoitan, tää on tosiaan hullua. Voin auttaa teitä. Haluan yhteyden teihin pian. Uskomatonta! Olen Franz Hopper. Olen Franz Hopper. Olen Franz Hopper. Olen Franz Hopper.